No niin, tervetuloa kuuntelemaan virtuaali- ja hybriditapahtumien järjestämisestä tekniikkatoimijan näkökulmasta podcastia. Ja tässä mun edessä on Toni Annala, projektikoordinaattori. Hei vain. Ja mä oon Jani Oskar, tuottaja-ohjaaja. Ja me ollaan Me Filmsiltä. Tässä en alla sen enempää meitä esittelemään, mutta jos haluaa meistä lisätietoa tai meidän toiminnasta, niin mefilms.fi-osoitteesta löytyy. Me hetki höpistään teille tässä kahvitauon ohella meille tärkeästä aiheesta ja läheisestä. Virtuaalitapahtuma ja hybriditapahtumien järjestämisestä tekniikkatoimijan näkökulmasta. Mm-hmm. Mitä asioita me ollaan huomattu, että mihin kannattaisi kiinnittää huomioita niin tapahtumajärjestäjien kuin tilatoimijan? Kyllä. Vuonna 2020 maaliskuussa koronatilanteet iski niin sanotusti päälle, niin ala on alkanut muuttumaan ja nyt käydään vähän tarkemmin läpi, että minkälaista muutosta se on tuonut, mihin ala on ehkäpä menossa. Se hetki, kun tuli rajoitukset ja yhtäkkiä niin kuin maailma muuttui erilaiseksi, niin se oli aika nopea muutos siitä semmoisesta niin kuin normaalista lähdenpä tapahtumaan, käyn kuuntelemassa luennon, niin se muuttui aika nopeasti. Yhtäkkiä ei enää päässyt minnekään. Kyllä. Meillä pääpainopiste oli sitä ennen, maaliskuuta ennen, ollut mainostuotannoissa, elokuvissa. Joo, kyllä. Somevideoissa. Ja siinähän tapahtui tämä tämmöinen yhtäkkinen projekteja peruuntu. Mm. Me oltiin ehkä siitä onnekkaassa asemassa, että meillä pääasiassa siirtyi projektit. Jep. Että vaikka sekin on huono tilanne, että yhtäkkiä sitä liikevaihtoa ei tuukaan, mutta monella peruuntui ja siellähän on todella moni alalla on lopettanut toimintansa. Mitä siinä alkoi pikkuhiljaa käymään, niin siinä alettiin aistimaan, että tämä striimaus on nyt seuraava iso juttu. Mm. Sitten me oltiin tehty, tai sä oot tehnyt aikaisemmin, lähinnä, ja meillä kyllä. Aleksandra on tehnyt aikaisemmin striimejä, että se oli sillä tavalla teille tuttu alue. Ja olisi tosiaan, että on tehnyt aikaisemmin live-striimejä ja live-lähetyksiä, mutta sitten ei niitäkään en, niin kuin hetkeen ollut tehnyt. Että oli nimenomaan keskittynyt siihen niin kuin mainostuotanto, videotuotanto, somevideo niin kuin tuottamiseen, niin sitten yhtäkkiä niin kuin kaivaa se sieltä muistista, että miten se menee, mitä kaikkea siihen kuuluu. Se on niin paljon erilainen maailma näiden niin kuin elokuvan tekemisen ja striimaamisen välillä. Jännä juttu, että oli sitten kameran takana kuvaajana tai sitten studiopäällikkönä, haastattelijana tai haastateltavana, niin aina on semmoinen pieni jännitys, että ei vähän ylimääräinen miettiminenkin, kun kaikki tapahtuu, niin kuin, että ei ole toisinnettavissa. Mm-hmm. Jep. Siitä mä oon leikkimielisesti ehkä sanonutkin sitä, että mitä tuossa 2020 maaliskuussa on tapahtunut tapahtumajärjestäjien näkökulmasta, niin varmaan aika moni on joutunut muuntautumaan yleksi, niin sanotusti. Joo, eli joo. Se, että yhtäkkiä pitää handlata ajankohtaisohjelman lähettäminen, kyllä. Kaikki se niin kuin tuotannolliset asiat ja esituotannolliset asiat. Kyllä. Yhtäkkiä on pitänyt ottaa uutta paljon haltuun. Kyllä, ja kyllä niin kuin tapahtumajärjestäjillä on ollut kova duuni, aivan varmasti. Sen lisäksi, että niin kuin pitää saada tehtyä se live-tapahtuma, saada asiat paikalla, saada puhujat paikalla ja kaikki muu, niin sen lisäksi siihen on tullut sitten se, että sitten täytyy järjestää se striimipuoli sinne. Striimaus on tosi eri maailma elokuvan tekemiseen, tapahtuman järjestämiseen. Se on, niin kuin, se on kaikesta niin erillään. Ja se pitää aina niin kuin miettiä erillisenä osana tapahtumiakin. Se oli ehkä sillä tavalla kätsyä, näin jälkikäteen ajatellen, että se siinä näin kävi, että aluksi pelkästään striimattiin ennen kuin tuli sitten tämä hybridi-ilmiönä. Niin siinä käytiin semmoinen niin kuin kehityskaari. Että se just se lähti siitä, että niin kuin lähdetään tekemään niitä niin kuin yksittäisiä striimejä. Sitten pikkuhiljaa, kun rajoitukset on höllentynyt ja saa tulla niin kuin paikan päälle väkeä, niin sitten se on mennyt enemmän siihen hybridiin ja virtuaalitapahtumat niin kuin kehittynyt. Niin kuin pelkästään siitä, että niin kuin nyt pistetään kamera tohon ja vähän puhutaan sille, niin nyt se on niin kuin kasvanut ja kehittynyt tässä vuoden aikana, puolentoista vuoden aikana. Ehkä se pitää vielä sanoa tuosta muutoksesta, että tuotantoyhtiöiden näkökulmasta se oli jännä ilmiö, kun pian varmaan siinä toukokuun paikkeilla 2020 alkoi selkeästi porukka aistimaan meidän alalla sen, että striimaukseen tämä on menossa. Kyllä. Joo. Niin silloinhan tuli porukalla aika kova kiire hankkia sitä kalustoa kuvamiksereistä lähtien. Joo.
Joo. Ja tota, joillakin oli entuudestaan jotakin, ja niistähän pyydettiin, sehän vuokrahinnat oli aivan, aivan valtavia. Mä veikkaan, että niille henkilöille, joilla on ollut, niin kuin, tai niin kuin tahoille, joilla on ollut se kalusto jo aikaisemmin, niin se on siinä mielessä ollut niin kuin liiketoiminnan kannalta tosi hyvä se aika silloin, että niin kuin kalustoa vuokrattiin todennäköisesti tosi paljon. Kyllä, kyllä joo. Ja sitten se, että nehän loppui Suomen maasta, kaikki niin nämä oli. Kuvamikserit ja sitten tietyt kameramerkitkin loppui hyllyistä sen takia, että ne oli niinku käteviä tuohon striimauksen kannalta. Eli mekin jouduttiin silloin investoimaan kalustoon, koska se on vähän erilaista kalustoa kuitenkin kuin mitä sitten mainoselokuvia tehdessä. Niin, siis oikeastaan niinku, mikä meillä oli olemassa, niin kamerakalusta. Mm. Mutta kaikki piuhat, kaikki lähetyskalusto, kaikki lähetysohjelmat, ne oli semmoiset, mitkä piti niin kuin hankkia. Ehkä se, mikä yhdistää tapahtumajärjestäjiä, tuotantoyhtiöitä, tilatoimijoita tässä tilanteessa aika vahvastikin, niin on se, että ennustettavuus on erittäin hankalaa. Eli se, että mitä tapahtuu seuraavaksi ja mitä, koska alkaa tapahtumaan, mihinkä nyt kannattaa sitten investoida ja mihinkä ei. Kyllä. Mitä nyt tämän kaiken jälkeen, näitähän kysymyksiä on esitetty ja niistä on monenmoisia arvioita. Mm. Meilläkin oma arviomme on kyllä siitä. Lyhyesti varmana niin, että tämä hybridituskin tulee loppumaan. En usko, että se katoaa minnekään. Vaikka koronatilanteet muuttuu, mutta tulevaisuudessa, nytkin hyvin tärkeä asia, mutta tulevaisuudessa entistä tärkeämpi asia varmana tapahtumajärjestäjien näkökulmasta on se, että milloin kannattaa se striimi ottaa. Kyllä. Milloin järjestää hybriditapahtuma ja milloin se on pelkästään vaan tämmöinen fyysinen tapahtuma. Ja, mä itse lisäisin tuohon vielä niin kuin taltio. Ehkä meidän näkökulmasta taltio versus se, että kuvataan tai striimataan. Taltion ja striimin välillä. Niiden välillä ehkä se oleellisen asia on se, että silloin kun tehdään taltiota, niin editointia on, ja sitä on yleensä aika paljonkin, koska on tuntikaupallista materiaaleja, että se on ehkä 60% jopa enemmän se kustannukset siinä, verrattuna live-striimiin, niin siinä, että tehdään taltio. Mutta se toisaalta, kun tehdään taltio, niin silloin pystyy erityisen tarkasti värimäärittelemään, pystyy lisäämään sinne niin kuin vielä eri tavalla grafiikkaa ja tekemään leikkauksia vielä huolellisemmin. Ja se, minkä mä itse näen niin kuin tässä näiden kahden niin kuin välillä, on nimenomaan se, että jos ei haluta semmoista niin kuin kahden suuntaisuutta siihen, esimerkiksi ei haluta chattia siihen, tai sille ei ole tarvetta, niin silloin minkä takia tehdä striiminä, kun taltiona voidaan ottaa uudestaan. Jos joku puheenvuoro tai joku esitys menee huonosti, taltiona me voidaan tehdä se uudestaan. Kun striimiä lähdetään tekemään, niin kaiken täytyy mennä kerralla oikein. Toki voidaan niin kuin kesken joku puheenvuoro olla sillä, että hei, sanopa nyt pari lausetta uudestaan, että kompuroi jossakin. Se ei ole paljon, mutta niin kuin jos halutaan ottaa kokonainen esitys tai joku tämmöinen uudestaan, niin se ei ole mahdollista. Siinä niin kuin striimitilanteessa sillä on mentävä sillä, mikä siinä hetkessä tulee. Ja se on niin kuin tuommoisen tilatoimijoiden tai niin kuin tapahtumajärjestäjien kannalta, niin kannattaa miettiä se, että olisi aikaa harjoittelulla. Mm. Varsinkin silloin, kun päädytään striimiin, että se harjoiteltaisiin se tapahtuma, sen läpivienti, että se olisi suunniteltu hyvin ja sitten, että sen suunnitelman pohjalta sitten voidaan käydä se harjoitus ja sitten lähteä siihen liveen. Sitten sitä, että milloin hybridi, se on se kysymys varmaan tulevaisuudessakin, että milloin kannattaa järjestää hybriditapahtuma ja milloin sitten taas joko pelkkä striim tai sitten pelkkä fyysinen tapahtuma, että ei lähetetä ollenkaan. Ja nyt sellainen yksinkertainen asia, mikä pitää hokata, on se, että kun järjestetään fyysinen tapahtuma, ja sinne tulee, no ajatellaan nyt vaikka tämä rytmikorjaamo tästä meidän tästä viereltä. Sinnehän isoon saliin menee jotakin 1000 ja 1200 ihmisen väliltä. Ja kun onnistunut fyysinen tapahtuma, niin se on täynnä porukkaa. Ja sitten kun tehdään tapahtumasta
hybridi ja osataan se markkinoida, niin me tietysti tiedetään se, että meillä on mahdollista ympäri maailmaa saada katsojia ja sillä ei ole mitään, välttämättä mitään rajaa, jos ei se alusta, missä se lähetetään, niin on määritellyt jotakin ylärajaa sille, että paljonko voi tapahtuma striimiin osallistua. Mutta se asia, mikä pitää ymmärtää, on se, että se on eri kohderyhmä, kyllä, se, joka tulee sinne niin kuin katsomaan tapahtumaa striiminä, kyllä, kuin se, joka tulee fyysisesti katsomaan. Joo, se on eri sisältö, kyllä, mikä pitää rakentaa sille, mikä on paikan päällä. Joo, ja eri hintalappu silloin myös, kyllä, koska kyllä, se, että ne on erilaisia tuotteita, kyllä, käytännössä. Kyllä, tuommoisessa kun tehdään niin kuin hybriditapahtumaa, jossa on osallistuja paikan päällä ja sitten niin kuin etänä, ne pitää suunnitella erillisinä. Eli se, mikä järjestetään sinne paikan päällä olijoille, niin siinä on osa on semmoista, mitä ei voida sinne niin kuin striimiin, mitä ei voida etänä olijoille niin kuin tuoda. Ja sitten taas semmoista, mitä niin kuin sinne pitäisi olla niin kuin osallistavaa, esimerkiksi jotain kyselyitä tai mikä nyt tahansa se on, että sillä niin kuin osoitetaan se, että myös ne niin kuin etänä olijat ollaan otettu huomioon. Ja sitten se, että hybridi ja striimaaminen, se mahdollistaa sen, että siellä vähän erilaisia markkinointiväyliä hän sieltä avautuu. Jonkin verran ehkä verkostoitumisväyliä voi avautua, mutta siellä on niin kuin hirveästi mahdollisuuksia, mitä voi hyödyntää. Mm. Mutta se on ehkä huonoin ratkaisu nyt ja tulevaisuudessa, että tehdään se hybriditapahtuma, sitä hybridiä kuitenkaan kunnolla niin kuin suunnittelematta. Eli yleensä se on se striimi, jota vähemmän järjestäjä suunnittelee. Eli meidän vahva suositus olisi se, että aikaisessa vaiheessa tapahtumajärjestäjät ottaisi jo yhteyttä tuotantoyhtiön ja yhdessä mietittäisi sitä, että mitä hyötyjä sitä striimistä voi olla. Mietitään tosi, tosi analyyttisesti, että mikä se kohderyhmä on. Kyllä. Kuinka paljon siihen markkinointiin kannattaa laittaa rahaa. Eli sekin on hyvin tärkeä työkalu, että lasketaan se, koska se break-even tapahtuu. Eli että tapahtumajärjestäjä saa rahoja takaisin, mitä se on laittanut siihen striimiin. Ei siinä käynyt mitään huonoa, voi meidät pyytää nopeallakin aikataululla paikalle ja meidän tyyppiset toimijat, mutta kyllä se meillekin paljon mukavampaa on, että sitä saadaan suosittu tapahtuma ja se on todella suunniteltua ja mietittyä se ja harkittua tämä sisältö, kyllä, mitä tuotetaan. Mä oon esimerkkinä sanonutkin se, että jos miettii lätkän MM-kilpailuja, jos on vain striimattu pelkästään se, että ne pelaa siinä kaukalossa ja kaukalo on tyhjä sitten siinä kohtaa, kun on erätauko ja kukaan ei sanonut mitään ja niin, että näytetään sitä tyhjää kaukaloa. Joo, ja kuuluu ääniä sieltä peliääniä. Niin, se on, nyt kuulostaa naurettavalta ajatukselta, mutta sehän on monesti sitä, mitä tällä hetkellä jotkut ajattelee, että näin nyt vaan tehdä, että kamera paikalle ja sitten striimataan. Totta, että sen pitäisi mennä tohon suuntaan, jotta siitä on tapahtumajärjestelmän maksimihyöty siitä, että tehdään hybridiä, koska siinä on valtavat mahdollisuudet. Striimiä tehdään, se on valtava reititys. Että jos miettii, että mikä niin kuin signaaliteiden määrä siinä on. Ja sitten aina kun tapahtumajärjestäjä pyytää, että onnistuisiko, että otetaan tänne mukaan tämmöinen etäpuhuja ja järjestää hänelle kuuntelu. Se on hyvä, että siinä on riittävästi silloin aikaa, kun tulee tämmöinen toive, koska siellä on niin paljon niitä asioita, mitä pitää huomioida laitteiston kannalta ja piuhojen kannalta ja reititysten kannalta ja testien kannalta, koska oleellisin on se, että sitten jos on vaikka etäpuhuja, jolla pitää kuuntelu tietyllä tavalla järjestää, se pitää myös pystyä testaamaan tämän etäpuhujan kanssa. Ja se, että jos niin kuin tapahtumapäivänä tullaan sanomaan, että hei, onnistuuko, että meillä on muuten etäpuhuja Italiasta, niin todennäköisesti tapahtumapäivänä se on hyvin vaikea saada toimimaan. Meillä pitää olla tarpeeksi aikaa rakentaa meidän kalusto sinne. Parhaassa tapauksessa on myös niin kuin kenraaliharjoitus sille, että käydään se tapahtuma alusta loppuun. Ehkä siinä on tuotantoyhtiöllä myös semmoinen peilin katsomisen paikka, että viestitään, kysytään ne tarvittavat kysymykset, että ennakoitaisiin meille haastavien tilanteiden ilmeneminen. Sitten yksi, mikä liittyy myös tuohon suunnitteluun, ja joka on myös niin kuin aika paljon myös meidän tekniikatoimijan harteilla, on striimausalustan valitseminen. Tarjollahan on niin kuin useita eri vaihtoehtoja. Voidaan laittaa YouTube, voidaan laittaa Vimeo, Zoomi, Teamsi.
kaikki mahdolliset muut, mitä niin kuin näitä on, Facebook, Instagram, niin meidän pitäisi niin kuin tälleen niin kuin tekniikkatoimijana ja striimien toteuttajana, niin meidän pitäisi tietysti osata niin kuin herättää se keskustelu, varmistaa se, että olettehan te tietoisia, että on näitä vaihtoehtoja, että minne te haluatte tämän lähetettävän. Kyllä, kyllä. Ja just se, että niin kuin mitä hyötyä on siitä, että laitetaan YouTubeen, tai mikä hyöty siitä, että mennään Zoomilla. Kyllä, niin mikä niiden niin kuin erot on. Videotuotantoalan yhtiöt, jotka striimejä tekee. Me osataan neuvoa, mihin tahoihin kannattaa olla yhteydessä, ja kyllähän meidän kaltaiset firmat sitä osaa suositella, että milloin tarvii erikseen miksaajan paikalle. Kyllä, tai joo. Milloin voidaan käyttää talon valotekniikkaa ja milloin sitä pitäisi tuoda ulkopuolelta. Ja mikä ero on ylipäänsä sillä, että jos se on live-yleisö, se on hybriditapahtuma, se on live-yleisöä, ja miltä se silmälle näyttää siellä tapahtuma yleisön näkökulmasta versus, että mitä se lähetyksessä näyttää, että se on vissi ero. On. Ehkä noi on niitä vinkkejä. Joo. Onko meillä jotakin muuta vinkkiä? Rohkeasti kysyä ja sitten antaa palautettakin. Joo, sekin ehkä kyllä. Joo. Että jos ei ole joltakin osin toimintaan tyytyväisiä, niin rohkeasti ehkä silleen kehittävästi siitä sanoakin, koska voi olla, että siellä on vielä semmoista, että ei ole ehkä hoksannut ajatella asiaa sillä tavalla, miltä se tilatoimijan näkökulmasta tai tapahtumajärjestäjän näkökulmasta näyttäytyy. Jep. Sillähän se kehittyy laaja tekeminen. Me ollaan aika laajalti tässä puhuttu aika silleen kaiken kattavasti. Mm. Toivottavasti ollaan oltu teidän kuulijoiden kannalta riittävän niin kuin syväluotaavia. Meikäläisiä saa tulla moikkaamaan ja mielellään konsultoidaan ja keskustellaan asioista, koska meidän tavoitteena on kehittää alaa ja kehittää tekemistä. Ja tehdä parhaita mahdollisia striimejä. Kyllä. Ja meitähän löytää mefilms.fi. Kyllä. Niin kuin nettisivuilta ja sitten sosiaalista mediasta löytyy Instagramista @mefilms.fi. Me jatkamme kahvihetkeä tässä 25 metriä rytmikorjaamosta ja kyllä. Kiitämme kaikkia kuuntelijoita. Kiitos. Moikka.